Richard! Ei! Aurinko paistee ja raikas ilma. Ai että vihaa sitä. Joulua, nyt joulukaamme. Hyvää joulua. Väitätte siis, että 4 piiriä jahtasi Batmania ja hän pakeni! Uskomatonta. Ja että me veronmaksajat vielä maksamme tästä. Sinä! Siitä vaan, Arttu. Kutsu lehdistö. Mehän päästään leppeihin. Kansanedustaja ja hänen hassukaverinsa. Sinä et ole ystäväni. Oi Arttu, särjet sydämeni. Ja kuinka ne menestyjät unohdetaankaan. Etkö muista? Sinä, minä, sä, parhaat kaverit. Mistä sinä oikein puhut? En tavannut sinua taikka heitä. Beaumont oli pomoni. En tiennyt mitä hän teki. Mutta tiesit siitä myöhemmin. Ja käytit tietoa hyväksesi. Mitä haluat? Tietää kuka pani jengimme jäihin. Etkö sinä lue lehtiä? Se on Batman! Väärin! Olen nähnyt sen. Se näyttää enemmän Darth Vaderilta. Paljon rumempi kuin lentävä rotta. Olet väärillä jäljillä. Sanot, että se on joku toinen. Joku, josta olisi hienoa, jos me kaikki kuolisimme. Nyt jos minäkin olisin hirveän listalla myös. Sitten tulin ajatelleeksi sinua, Arttu Kuoma. Kaltaisellesi kunnon poliitikolle voi olla hankalaa, jos hänen menneisyytensä riippuu lahkeessa. Hei, odota, etkö tarkoita? Mr. Reeves, neiti Pomaat ykkösellä. Pomant. Se Timatsu. Oi sinä hormori. Arthur, oletko siellä? Terve, Andrea. Menemme kai vielä lounaalle. Olen pahoillani, en voi. Tuli menoja. Selitän myöhemmin. Illalla, okei? Selvä on. Nähdään sitten. No mutta sattuipa yhteen sattuma. Puhutaan vanhasta äijästä ja sen pikkutytär soittaa tänne kesken kaiken. Naurataan niin pirusti, Arttu. Hei hetkinen, Heppu. Anteeksi, mutta sulin jo. Innostut kyllä, kun näit mitä myyn. Hyvää tietä, tyttöseni. Mihin tahtoisimmekaan vaihtaa pikku kepposrasiamme? Tämä jostain syystä kiehtoo minua. Mitäs tykkäät, Harl? Kuin sinulle tehty. Oli mukava asioida kanssanne. Kiitos. Miten miellyttävä mies. Matkia! Matkia! Kärsitkö siipikateudesta? Lepakko! Ajattele sitä aulaeväntänä. Se ohjaa sinut lähimmälle hautuumaalle. Hyvää iltaa, naiset ja herneet. Mikseivät avaruusalennot syö pellejä? Koska ne maistuvat hassulta.
Mennään eteenpäin! Mitä taikuri sanoi kalastajalle? Valitse kortti! Ihan mitä vaan! Joo, ei se vesimieskään siitä välittänyt. Ruusalio menee lääkärille ankka päässään. Lääkäri kysyy, voinko auttaa, ja ankka sanoo, joo, mun pyrstössä on avaruusalio. Mikä juttu niissä Batmanin varusteissa on? Lepakko nuolia, lepakko auto ja lepakko merkkejä. Hei, tajutaan! Sä rakastat lepakoita! Ja mikä supersankari nimissä mättää? Tai siis teräsmies. Ihmenainen. Eihän minäkään kutsu itseäni vahtijokeriksi. Mitä kosmetiikkaa teräsmies käyttää? Ruostesuojaa! Usko pois, veli! Ei ole helppoa täälläkään! Soturit eivät naura. No kokeillaanko toisenlaista huumoria? Kättä päälle! Jos haluatte nimikirjoituksen, niin olen pukuhuoneessani! Minä heitän sinut avaruuteen! Steiner, check. Max Payne, check. Ja 223 on tyhjä. Ja taaskaan välitetty ilmoittaa uudesta potilasta. Miksi ovi on auki? Mitä? Minulla on pari kuulaa hukassa. Tulin vain etsimään niitä. Ja sä oot? Korstini! Muistuttaa isäänsä, eikö vain? Mitä teit hänelle? Annoin ilokaasua. Ja älä vaan väitä, ettet olekaan potilas. Kuka normaali ihminen pukeutuisi noin? Vaatteista puheen ollen. Pidätkö tyylistäni? Kuka olet? Jokeri. Ei mitä, vaan kuka? Tahraa. Tervapelle. Kranttu yleisö. Katsokaa. Ei mitään hihoissa. Ei mitään. Mikä ei saisi sinua hymyilemään? Sano muikku. Kaasu loppu. Samoin kärsivällisyyteni. Saat tosiaan pilata hyvät juhlat. Miten luulet minun voivan levittää iloa edes montaanilta ilman kunnon piilopaikkaa? Kuule Jokeri, olet sairas. Tarvitset apua. Saatan toki olla hieman sekaisin. Mutta minkäs teet? Lukitset hullujen huoneelle? Olen jo täällä! Suorastaan rakastan tätä paikkaa! Entinen piilopaikkani on murjo! Paikka sopii minulle kuin nyrkki silmään! Okei. Pidä sitten hulluja huoneesi! Mutta usko kun sanon! Tänne kaupungille koittaa vielä hauskat ajat!
Kaikki sanovat, että minulla on vikaa päässä. Itse tarvitsen apua. No ehkä olenkin hieman eksentrinen. Mutta se johtuu lepakoista tapulissa. Mikään ei piristä mieltä niin kuin kaunis ja iloinen hymy. Ikävä, että sisarpuolesi on noin ruma. Minä olen. Hups. Hups. Oletan, että tämä meinaa päällikkönen viimein tajunneen meikäläisen olevan lepakkoa suurempi uhka. No mutta komisario, hienette jo tavannut kollegani, joka seisoo aivan selkänne takana. Sori, se oli viimeinen kerta. Ihan varmasti. Mä en enää. Come on, hei! Ei se ollut vakavaa! Oota! Ei! Shakki Matti Savipoika! Sanoivat, että olet kova kaveri, mutta siihen entiseen verrattuna kyllä pelkkää vellihausu! Peli. Vilustut sateessa ilman pakkopaitaasi. Lepakko! Otahan kortti! Anna jo periksi. Aika vuodattaa verta vai mitä, Lepakko? Sousi on ohi. No mutta vastahan se alkaa! No et kai sinä minua tähän jätä roikkumaan! Melkein nappas! Hei vaan, Lepakko!